KP moro! Tässä videolla tutustutaan Alpa 570 heittokalastusveneeseen. Vene on 570 pitkä, leveydeltään 230, rekisteröity 5 hengelle ja siihen saa laittaa 200 hevosvoimaisen moottori. Valmistusmaana Ukraina ja äärettömän upea työn jälki. Alpan veneet on äärettömän laadukkaita ja työn jälki ja viimeistely on huippuluokkaa. Alpan veneissä hitsisaumat ja alumiinityö on täydellistä. Veneen kylkiosat on maalattuja ja paarteen päällipinnat on maalattu erikoismailla, mikä kestää äärettömän hyvin kulutusta. 570 mallista löytyy 6 kappaletta rosteriknaapeja, joilla on helppo laittaa vene kotisatamoon. Katsotaan hieman tuonne veneen peräosaan, miltä se näyttää. Veneen peräosasta löytyy paljon mietittyjä ratkaisuja. Löytyy 360 ympärinäyttävä valonpaikka, joka on integroitu tuohon paarteeseen. Tukevat, massiiviset takakahvat, jotka ei kumminkaan ole yhtään kalastuksen tiellä, mistä päästään nouseen tarvittaessa vedestä veneeseen helposti. Takaa löytyy integroidut tikkaat, mitkä saadaan nätisti rungon sisään piiloon. Löytyy liinoille oma paikkansa sekä antureille kummallakin puolelle kiinnityspisteet. Kiinnityspisteen idea on se, ettei tarvitse ikänä reikiä veneen runkoon, mikä voi olla mahdollinen vuotokohta tietyissä tilanteissa. Veneen takaosasta löytyy myös veneen tankkauspaikka. 570 on hyvin paljon tehty samalta pohjalta kuin loistavasti toiminut 650 malli. Veneen etuosa on lähestulkoon täysin identtinen 650 kanssa, myös pulpetit. Etuheittotasolta saatte valita, haluatteko integroidun syvennyksen keulakoneen jalkapedaalille vai säilytystilan. Etuheittotasolla on myös 2 todella isoa säilytystilaa, mitkä on tehty vesitiiviiksi. Niistä löytyy valaistus ja kaikki säilytystilat on matotettu myös laatikoiden sisäpuolelta. Se vaikuttaa todella paljon siihen, että laatikostot ei pääse hikoileen ja se vaimentaa äärettömän paljon ajon aikana. Kummaltakin puolelta pulpetteen etureunasta löytyy 4 kappaleelle vieherasioita paikat. Integraatio 3700 rasioille, jotka menee loistavasti tonne jemmaan. Vapojen kärjet saadaan loistavasti pulpetin sisään ja vapojen kahvausat saadaan lukittua niin sanotusta vapaturvavyöllä loistavasti veneen heittotason kanteen, mikä varmistaa sen, että kun ajetaan lujaa, niin vapat ei lähde missään vaiheessa lentoon. Materiaalit on valittu huolellisesti ja tässä on kyseessä täysin alumiinivene, eli heittotasot ja oikeastaan kaikki ominaisuus perustuu siihen, että on täyttä alumiinia. Veneessä käytetään 20 otsista auki harjattua venemattoa, joka on valmistettu USAssa. Etuheittotason alla sijaitsee upea säilytystila. Tutkitaan sitä hieman tarkemmin. Laatikoston kansi on varustettu vankoilla kaasujousilla, jotka pitää varmasti laatikon kannen ylhäällä kovassakin kelissä. Loistava valinta ja saadaan paljon erilaisia vapoja matkaan mukaan täysin käyttövalmiin. Pulpetti on tehty nykypäivän kalastusta ajatellen. Pulpettiin mahtuu loistavasti 2 16-tuumaista näyttöä ja pulpetin sivu on mukailtu niin, että me pystytään heittämään loistavasti nykypäivän livekalastuksessa kello 1 meidän kuskin puolelta. Pulpettiin kääntyy sivusta tuulisuoja, joka on äärettömän helppo ottaa käyttöön ja kalastustilanteessa taas pois. Kuskin sijainti ja pulpetti on mietitty todella tarkasti. Pulpetin muotoilu ja elektroniikan sijoittelu on suunniteltu täydellisesti, että meillä olisi mahdollisimman hyvät ominaisuudet siihen kalastustilanteen luomiseksi.
Kuskin penkki sekä repsikan penkki on täysin jousitettu ja selkänoja on kääntyvä, jos halutaan hieman istumakorkeutta korkeammalle. Suurimmat muutokset on tullut tänne veneen takaosaan. Veneen takaosassa on 2 istuinpaikat, keskellä säilytystila. Tämä on myös integroitavissa sitten kylmälaukuksi ja sumppu. Mutta veneen pohjan alle on saatu loistavasti lisää säilytystilaa. Kurkataanpas miltä siellä näyttää. Pohjan alle on saatu loistavasti lisää säilytystilaa, missä pystytään säilyttämään keulakoneen akut, blackboxit, laturit ja saatu tunnelirakenne, eli nämä laatikot on yhteydessä toisiinsa. Saadaan johdotukset ja kaikki vietyä todella helposti. Aivan loistava lisätila tämän kokoiseen veneeseen. Alban veneissä sekä heittotasoilta että syvästä tilasta on tehty hyvät veden poistoaukot suoraan pilssitilaan, mistä pilssipumppu ajaa sitten vedet ulos. Alban veneissä on mietitty tarkkaan lisävarusteiden lisäämistä veneeseen. Sisäreunassa kiertää asennuskisko, johon on helppo liittää livetelineet ja kaikki mahdolliset lisävarusteet, mitä veneessä vesillä tarvitaan.